Hyvät ystävät ja toverit, tuskin kukaan meistä osasi kuvitella, että vappua vietetään tällä kertaa näin virtuaalisesti. On hyvä muistaa, että moni ihminen tekee normaalisti töitä niin tehtaissa kuin palveluissakin. Paljon on puhuttu siitä, että ihmiset siirtyvät etätöihin, mutta valitettavasti näitä etätöitä ei pysty ihan jokainen tekemään, vaan valtaosa ihmistä tekee normaalia päivätyötä niin tehtaissa kuin muissakin työpaikoissa. Ja tällä hetkellä paljon puhutaan siitä, että hoitajat ja pelastushenkilökunta tekevät töitä sairaiden ihmisten kanssa ja heille paljon tästä kunniaa tietysti pitää suodakin. He tekevät raskasta työtä, mutta muistuttaisin, että moni pitää suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa pystyssä ihan arkisella, jokapäiväisellä työpanoksella. Kiitos teille kaikille siitä. Tässä on hyvä myös muistuttaa työnantajapuolta siitä, että kun yhteinen kriisi kohtaa suomalaisia, niin olemme valmiita tekemään myös yhteisiä panostuksia. Siitä osoituksena tietysti oli se, että saimme hyvin nopeasti tehtyä yhteisen näkökulman kannan siihen, että miten asioita työpaikalla hoidetaan. Ammattiyhdistysliike osoitti joustavuutta ja kriisitietoisuutta tällaisena aikana. Toivon, että kun hyvät ajat tästä vielä kuitenkin koittaa, niin pystymme myöskin tekemään yhdessä työnantajien kanssa yhteisiä näkemyksiä, niin että voimme rakentaa tulevaisuutta yhdessä. Hyvät ystävät ja toverit, vappua vietetään virtuaalisesti. Haluan kaikille teille toivottaa mitä parhainta vappua. Pitäkää huolta läheisistä, ystävistä ja tovereista, mutta näin virtuaalisesti. Kaikille oikein hyvää vappua!